Ei tehdä, eikö siis tehdään tää myrkkykarkki. Niin, tehdään myrkkykarkkihaaste. Joo, täällä on Vähän. vähän. Otas vähän karkkeja. Mä lopun karkit. Kumpi valitsee karkin? Sä. Okei, minä. kuinka monta karkkia? Mitä kuinka monta karkkia? No niinku 1 karkki vai 2 karkkia vai? Molemmat valitsee yhden karkin. Okei. Onko se valinnut? Joo. Mä valitsen. Mikä? Oli käänny. Syö. Syö. Turva. Ei mitään turvassa. Se. Turva. Oliko turva? Joo oli. Joo, syö. Häh? Syö. Koko ajan. No, syö joku. 50-50. Ota. Miksi toi karkki näyttää sus? Totta kai mä syön sen sitten. Oon safe. Oot. Joo. Arvaa mitä? Se oli turva. Jep. Ota. Mä ollaan leikit otettu sama karkki. Come on. Sä hävisit. Mä olin myrkytyksessä. Kuole. Nopeta.